Jaa, hyvät ystävät, kuulkaa, kun tässä tulee aina puhuttua noista omista vaikeuksista, mutta ette usko, että tuolla Porissa on Visamäkisellä, sillä on vaikeuksia. Se on semmoinen kotimainen elokuvan tuottaja, se tekee joka kesä aina elokuva ja minäkin olen siellä sitten se hommissa töissä ja tehdään pläjäytetään taas elokuva ensi kesänä oikein sitten viimeisen päälle. Mutta nyt on semmoinen tilanne, että kun katsokaa, kun Suomen valtio ei tykkää, että teitillä on hauskaa. Ja tämä Visa kumminkin haluaisi teitille tehdä tämmöisiä hauskoja elokuvia. Ja kun ei se valtio anna avustusta, ei penni vyrrää, niin sitten ollaan siinä niin kuin sanotaan konkurssin partaalla. Ja sen tähden me ollaan haettu tuolta varastosta kaiken maailman tavaraa sitten, mitä ikinä on löytynyt, että saataisiin ensi kesäksi jonkun näköinen pieni vilminpätkä jostain ostettua halvalla. Niin sen tähden alkaa oikein nyt sitten semmoinen romahdusmainen konkurssi, eli pakkohuutokauppa. Myydään tää Visamäkisen konkurssipesä ja jaetaan ihan ilman. Tavara on mitä vaan on. Nippoa, nappoo, kippoo, kappoo, puuvattia, pesuvattia, pisuvattia, inkivääriä, pirusääriä, lehmänkenkiä ja kirpunlänkeä. Rahasta on hirveä puute. Visamäkisen akka varasti viimeisen leivän, kiipes vinttiin, veti tikarappuset perässä ja nälkäkuolema uhkaa Visan 15 lasta. Ja sen tiedätte, kun 15 lastakin maailmaa hommaa, niin siinä ei paljon kerkiä olleen kädet ristissä eikä jalat. Niin ja oli sillä pikkusen rahaa, kuulkaa, kun se tuli tuolta Pohjanmaalta. Se oli siellä Etelä-Pohjanmaan markkinoilla myymässä näitä romuja. Ja sieltä kun se tuli, niin se pani yöllä takkinsa tuolin selkälaidalle, lompakko siellä povitaskussa ja siellä oli hiukan rahaa, niin arvakkaa mitä. Keskimmäinen hänen 15 pojastaan 3 kuukauden vanha Santeri tuli ja varasti lompako ja häipyi pimeään yöhön. No yö oli niin pimeä, että poliisit ei löytänyt sopivaveristä johtolankaa, kun oli nämä ompelukonelankakaupat kiinni. Mutta uutisissa mainittiin tänään epävirallisesti, että on pieniä jälkiä nähty Torniojoen jäällä. Ne epäilee kovasti, että on mennyt Ruotsin puolelle. Ja sen tähden, kuulkaa tässä, kuunnelkaas, kun pitää hyvää on sitten. Tämä on semmoinen suomalais-ukrilainen kuttaperkakampa. Tämä on Euroopan toiseksi paras kampa ja parasta on vielä keksittykään. Kampan nimi on Manu. Ei veny, ei vanu, ei repee, ratkee, me poikkea eikä katkee. Sitä saa kuulkaa tällä lailla näin. Kääntää, vääntää, survoo, ruhjoo, murjoo. Sen saa panna lattialle 100 kiloinen miespomppia sen päällä. Jos mies ei paina 100 kiloa, niin se on riisitautinen. Tällä pystyy normaali kokoinen tämäkin raaputtaa niittelee jääkiekko kaukalo jonkun urheiluhullun päähän. Sen saa panna uudestaan lattialle ja atleettityyppi saa pomppoilla sen päällä ja senkin jälkeen sillä voi vielä kammata. Tiedättekö muuten mikä on atleettityyppi? Miehet ei tietysti tiedä, mutta naiset tietää kaikki, kun ne tuntee minut. Joo. Atleettityyppissä on tämmönen iso mies, niin kuin minäkin. Minäkin isoinen täältä alhaalta ylöspäin. Käytän 40 numeron kenkää, 50 pukoja ja 60 hattua. Tän kampan voi kulkaa verran pajaa ja lyödä 20 kilon moukarilla päälle ja senkin jälkeen vielä kammata. Minä kokeilin tuon Vesilahden puolessa, minä menin pajaan ja sanoin Sepälle, että annakko Seppä, kun minä hiukan pruuvaan tota isoa moukaria, niin Seppä sanoi, kyllä se sopii sekin. Mutta eikö niin auttaisi häntä vähän, kun häntä on sälli lähtenyt maailmalle, eikä ole tullut takaisin. Hän tarvitsisi vähän apua. Minä sanoin, että minä aina autan lähimmäistä, jos ei siinä järkeä tarvita. Seppä sanoi, ei tarvita. Ota se iso maukari siitä hyppy siis, hän ottaa kuuman raudan täältä ahjosta, ja kun hän tällaisen alasimen päälle siihen, niin sitten lyö päähän. Ja se piru meni, kun otti sen kuuman raudan, ja tällä siihen alasimen päälle, ja minä löin päähän. Oli 43 vuotta vanha ja ei